Tervetuloa elämän kouluun. Oppitunti numero 2. Tässä näin. Muistakaa aina nauraa. Kun te olette iloisia ja naureskelette paljon, niin se on paras voimavara, mitä ihmisellä voi olla. Ja sitä vanha sanonta sanoo, että nauru pidentää ikää. No. Mutta elämän koulu. Ja tää on sellainen koulu, että tällaisia opintoja teette mistään yliopistosta saa. Täältä saatte sitä oikeeta elämän viisautta. Se oli itse asiassa hauska, kun mä ajattelin tosiaan sitä, että laitetaan tämän nimeksi elämän koulu. Just siitä, koska kaikki oppineet aina dissaa näitä joitain tiettyjä tyyppejä, niin kuin just netissäkin on, ne sanoo vitun elämän koulun käynyt looseri. Pippua pitää imeä pitkiä vetoja, rauhallisia pitkiä. Mutta joo, viime kerralla puhuttiin ajan hallinnasta ja ajan merkityksestä. Tärkeä aihe. Korkataas bisse. Tässä koulussa tosiaan niin saa juodakin. Saa juoda, saa polttaa röökiä. Tai piippua. Kunhan muistaa nauttia elämästä. Mene kiire mihinkään. Luodot kestää. Mitä ne kestää? Niin kauan kuin on asiahan riittää, mutta se tietysti pitää jonkinnäköisiä tuumaustuntejakin välillä ja niin poispäin. Meillä on tänään porokusta, aata. Ihan menettelevää, edullista. Tämmöstä pöytäolutta, joo. Mut joo, mistäs me tänään puhuttais? Oikeastaan me voitais puhua siitä, että mitä tää elämä on. Joku jo keksinyt sen. Mitä me etitään täältä? No, mä oon tästä puhunut kanssa, että pieni lapsi itkee, kun joku asia ei ole niin kuin sen mieleen. Ja sit se on iloinen ja nukkuu yleensä, kun kaikki on hyvin. Ja mitä se lapsi hakee? Se hakee sellaista turvallista ja onnellista olotilaa. Ja
Miten se lapsi tunnistaa sen olotilan? Mitä tarvitaan sellaisen olotilan saavuttamiseen? Rakkautta. Rakkautta, huomiota. Se on näin yksinkertaista. Ja ei se tilanne ei ole muuttunut niin kuin mihinkään tässä, vaikka me ollaan aikuisia. Piippuu muuten joutuu aina välillä sytyttelee uudestaan. No, mut tilanne ei ole muuttunut mihinkään. Me haetaan niin kuin rauhaa, onnea läpi koko meidän elämän. Mut sitä onnellista olotilaa me etitään läpi koko meidän elämän. Kaikki meidän ratkaisut, mitä me näennäisesti tehdään. Mä palaan siihen kohta. Mutta mennään aluksi sillä ajatuksella, että me tehdään ratkaisuita niin sanotusti vapaan tahdon mukaan. Se on kaksipiippunen asia. Piippu. Täällä ei tänään ole mitään puhuttavaa. Tyhjää täynnä. No, oli siellä pohjalla kyllä. Joo, niin kaikki teot, mitä me elämässä tehdään, meidän pitäisi tehdä ne pyrkimyksellä saavuttaa mahdollisimman hyvä ja onnellinen olotila. Ja niin kuin mä viime videossa sanoin, niin mä väitän, että me alitajuntaisesti tehdään näin jatkuvasti. Ja sitten me tehdään niitä myös tiedostoen. Ja kun me seurataan meidän kuudetta aistia, joka on siis intuitio, niin silloin me seurataan sellaista polkua, joka niin kuin johtaa meidän kannalta parhaimpiin tuloksiin. Sitten kun mieli tulee messiin, eli jos me ei seurata siis niin kuin intuitiivisesti, jos tulee joku semmoinen fiilis, niin sitä kannattaa lähteä seuraamaan. Silleen pitäisi niin kuin elää elämää, tavallaan niin kuin heittäytyy virran vietäväksi ja seurata niin intuitioon. Aina kun tulee mieli messiin, niin mitä siitä aina seuraa? Mikä tulee mielen kautta aina myös mukaan? Logiikka. Me ruvetaan loogisesti ajattelemaan. Sanotaan, että meillä tulee joku äärimmäisen mahtava tilaisuus elämässä. Joku vaikka joku henkilö tulee vastaan. Ja sulla tulee välittömästi sellainen tunne, että sun pitäisi pysähtyä juttelemaan sen kanssa tai jotain vastaavaa. Niin sanotaan, että joku hyvännäköinen muija tulee. Ja pitäisi ruveta. Ja tulee sellainen fiilis, että tonkaan pitää niinku pysähtyä puhumaan. Mut sit meillä tulee mielimessiin ja se heittää sinne sellaisia, että
Ei kannata. Et sieltä tulee tunti turpaa tai tapastaa. Ja sitten me tehdään se ratkaisu, että meillä tulee nyt pelko. Logiikka luo esiin esimerkiksi pelon. Ja sit, se on niinku se, mitä mieli tekee. Se niinku laittaa tavallaan esteitä asioille. Pelko, viha, inho, kaikki tällaiset, ne tulee niinku mielestä. Mielen kautta. Se on tärkeä ymmärtää se jako. Jotkut puhuu tästä, että tämä on se jumalainen ääni. Seuraa Jumalan ääntä. Seuraa omaa ääntä. Sisäistä ääntä. Siitä kaikessa on kyse. En tiedä, miksi kaikki pitää niin kuin pukea niin ihmeellisiin värssyihin. Täytyy tehdä asioista niin kuin monimutkaisia, piilotella niitä. Kun asian voi sanoa vaan, että seuraa sun intuitiota. Se on se sun sisäinen ääni. Se on se polku, mitä sun pitäisi täällä kulkea. Tai ei voi sanoa, että pitäisi kulkea, mutta se on ideaalinen polku. Ja tietysti... ennemmin tai myöhemmin, niin me ajaudutaan tilanteisiin, jossa me ollaan sillä polulla. Mistä se johtuu? Mistä se voi johtua? Tavallaan, joo, meillä on vapaa tahto. Tavallaan on aitoja valinnan mahdollisuuksia ja sitten niistä valinnoista syntyy sitten karmaa. Hyvää karmaa ja huonoa karmaa. Mutta hommahan menee niin, että kun me ollaan tänne maapallolle tultu, niin me ollaan valmiiksi päätetty, että tää elämä. Kaikki on hologrammia. Hologramminen universumi. Varmaan joskus kuullut sen sanan. Kaikki on magnetismia. Magnetismi on hologramminen. Vesimolekyyli on polaarimolekyyli. Ja se on... Sinähän on siis niin kuin yksi happiatomi, joka edustaa negatiivista napaa, ja kaksi vetyatomia, jotka edustaa sitten positiivista napaa. Ja siitä tulee itse asiassa kolmion muotoinen. Että se on kans jännä. Miten niin kuin luontoa tutkimalla voi löytää sitten tämmöisiä erilaisia yhteyksiä. Niin kuin. Oikeastaan niin kuin kannattaa tutkia ympäristöä, missä ikinä sä kuljet ja liikut, niin sun vastaan tulee. Varmasti jokaisella on sellaisia kokemuksia. Että niin kun tietyt asiat tuntuu, että ne tulee tarkoituksella. Ja niitä oikein ihmettelee, että miten voi olla? Miten voi olla näin? Että niin kun sä löydät just, vaikka niin kun sä oot menossa kauppaan ja sanotaan, että sä haluat ostoskärryä, kun niin pitää laittaa se poletti. No eihän sulla tietenkään ole kolikkoa silloin taskussa.
Niin eikö siellä ole perkulle jossain joku kärrä? Missä on? Poletti sisällä. Siis tää oli esimerkki. Ei tietenkään tarkoita, että näin aina olisi, mutta siis elämässä kun rupeaa seuraamaan erilaisia merkkejä, mitä täällä tulee, niin sitten niinku välillä joutuu oikeasti ihan ihmettelemään, että miten tämä on mahdollista. Mulla on käynyt välillä siis just, ja mulla käy itse asiassa aika usein niin kuin alkoholin kanssa tällaisia. Siis yksi kerta stadissa, niin mä kävelin kadulla Viikissä, ja vittu siellä oli joku jättänyt keskelle tietä kassillisen bisseen. No en mä tietenkään ottanut sitä. Kattelin vaan vähän aikaa, että ei jumalauta, että joku on jättänyt kassillisen bisseen. Siis se oli ihan oikeesti niin kuin jostain taivaalta tipahtanut mun eteen. Eihän se tietenkään mistään taivaalta tipahtanut. Mutta siis todennäköisesti siinä on ollut varmaan joku tämmönen setti. Että äijä ryypännyt viikon ja kävellyt muijansa kanssa himaa tai jotain vastaavaa. Ja sit siinä on tullut riita ja nyt vittu sä lopetat ton dokaamisen. Ja se on sit varmaan jättänyt tiedätkö ne bisset siihen. No. Mä en tietenkään ottanut sitä vaan jatkoa matkaa. Ja ei mennyt kauaakaan, niin sieltä tuli kaksi kundia fillareiden kanssa. Naureskeli ihan vitusti, ne oli siis varmaan ehkä saattoi olla jopa just alaikäisiäkin vielä sen pissekassin kanssa. Ja kyllä oli. Mut hei, tää on esimerkki siitä, että siis niin kun elämässä tapahtuu ihmeitä. Ne kaikki semmosia merkkejä, niitä kannattaa seurata, mitä elämässä tapahtuu. Ja jos et sä puutu siihen merkkiin, niin ei se mitään. Sekään ei ole väärin. Ei, niin kuin elämässä ei ole oikein tai väärin. Sä et voi tehdä väärin, sä et voi tehdä oikein. Kaikki on kokemusta. Jokaisella asialla on tarkoitus. Jokaisella ihmisellä on tarkoitus, joka tulee meidän elämässä eteen. Aina pitäisi miettiä niin kuin kaikista kokemuksistakin ja tapahtumista, mitä elämässä tapahtuu. Niin pitäisi miettiä, että mikä siinä on opetus. Mitä tämä kokemus opettaa mulle? Sitten toinen tärkeä on tietysti tietää se, että kaikki mitä tapahtuu, niin ne tapahtuu just määrättyyn aikaan. Silloin kun niiden on määrä tapahtua. Ja sitten myös se, että, ja tämä on hyvin tärkeä niin kun myös ymmärtää, että se mikä on tapahtunut, niin se on tapahtunut. Näin se vaan on. Anna sen asian olla. Sanotaan, että jos sulla on niin kuin mennyt välit jonkun kanssa, sovi ne asiat. Se on tietysti tärkeää. Mutta jos se on mahdotonta nähdä esimerkiksi sitä henkilöä, niin sovi se itsesi kanssa. Istut tälleen nuotiolla ja ajattelet sitä frendiä tai entistä frendiä ja oot silleen, että sori, meissä ehkä molemmissa oli vikaa, annetaan tän asian. Sanot sen itselle, se riittää. Se riittää, usko pois. Koska loppupeleissä muutos on meissä. Meissä itsessä. Tämä pätee kaikkeen. Muutos on meissä. Ehkä voisikin sanoa silleen
helposti, että kun sä kohtaat elämässä ongelmia, niin ota ne vastaan. Ole valmis ongelmille. Silloin niitä ei yleensä tule. Oot silleen, okei, nyt tulee ongelma. Tervetuloa. Oot kiitollinen siitä, että sulla on ongelma. Ja sen jälkeen voitais. Tee sille jotain. Kaikki on ratkaistavissa. Jokaisessa tilanteessa on aina tie ulos. Ei ole olemassa sellaista umpikuja. Ei ole olemassa umpikuja. Tavallaan kun sä asennoidut ongelmien mahdolliseen ilmaantumiseen jo valmiiksi positiivisella asenteella, niin sit jos ja kun niitä tulee, koska elämässä tulee aina vastaan haasteita, niin sun on äärettömän paljon helpompi ratkaista. Koska sä oot valmiiksi asennoitunut silleen, että vittu kun niitä ongelmia tulee, niin mehän pestään ne pois. Me pestään ne kuin vittu mopilla lattia. Joo joo, lika lattialla. Se, miten me asennoidutaan asioihin, niin se on... Se on iso asia, iso osa elämää. Mut mitä se elämä on? Nyt ollaan niinku vähän puhuttu siitä intuitiivisesta osiosta. Et se on kuudes aisti. Mutta kaikki on varmaan nähnyt Matrixin joskus. Siinähän elämä on koodia. No mitäs meidän DNA on? Se on koodia. DNA on koodia. Jokaisella hetkellä on oma aikansa, oma paikkansa. Ne tapahtuu tarkoituksella ja ne tapahtuu varmasti, just niin kuin ne on määrätty. Mistä tää voisi kertoa? Seuratkaa elämää. Seuratkaa niitä polkuja. Tai kattokaa tähtiä syysiltasin. Kattokaa mitä siellä tapahtuu siellä taivaalla oikeesti. Miksi tähdistä kulkee signaaleja toisiin tähtiin? Paljon sä oot juonut, kun sä näet tollasia. Riittää, kun tarpeeksi tarkkaan kattoo. Ja on hyvä sää. Ja jossain tietysti kaupungin ulkopuolella, koska ei se ei se kaupungissa näy. No mikä tää on sitten tää juttu? Skandaali aikanaan teki biisin Elämän peli. Kyllä sä huomaat, jos keskityt. Niin moni
niin monesta suunnasta niin tavallaan näitä vihjeitä annetaan. Ne pitää vaan ottaa vastaan ja lukea avoimin mielin. Ja sit alkaa itse pohtimaan. Ei kyse ole sen monimutkaisemmasta asiasta. Kun me tullaan maapalloon, me otetaan valmiiksi joku tietty elämä, jossa on joku tietty päämäärä, joku oppiläksy tai joku tehtävä tai mitä se sitten onkaan. Ehkä tehtävä on oikeastaan aika hyvä sana. Tehtävä ja oppiläksy. Ja välittömästi tietysti siinä vaiheessa me luodaan se olosuhde, minne me tullaan. Mehän tiedetään se jo siinä vaiheessa. Mutta sitten me unohdetaan kaikki, kun me ollaan täällä. Mistä me ollaan kaikki alkujaan tietysti lähdetty liikkeelle, mistä tiede puhuu alkuräjähdyksenä, mikä ei tietenkään sellainen ole, koska kaikkihan on hologrammisuutta. Ja tavallaan niin kuin siellä on niin kuin se ensimmäinen aito vapaus valita. Täällä nyt sitten meillä on tavallaan kaksi tasoa. Joko ei ole vapautta valita, jolloin me eletään täällä laput silmillä, niin kuin valitettavan useat täällä kulkee. Tai sitten me tiedostetaan se. Toivottavasti tekin kohta. Ja varmaan moni teistä tiedostaa sen jo, koska nykyään niin kuin jengi alkaa olla tosi perillä asioista. Ja se on tosi hyvä. Mutta jos teet, että niin kuin tiedostaa sen, että me voidaan itse tavallaan niin kuin ohjata sitä elämää. Niin ylhäällä kuin alhaalla. Mitä sekin sitten tarkoittaa? Se tarkoittaa sitä, että vaikka tämä meidän elämä on tavallaan niin kuin täysin ohjelmoitu, siis silleen, että se on, kaikki on niin kuin valmiiksi olemassa. Kaikki tulevaisuus, historia, tämä hetki, kaikki on niin kuin samanaikaisesti. Se on luotu hologrammimaisesti. Kaikki kerrallaan. Kaikki on olemassa samanaikaisesti. Tähän perustuu kaikki nämä ihmeelliset havainnot aikamatkustajista ja muista vastaavista. Tähän perustuu enneunet. Tähän perustuu kaikki fläsärit. Ne on merkkejä siitä, että niin kuin herää. Sitä ne on. Ei ne ole mitään muuta. Jos me niin kuin ihmetellään, että me ollaan joskus, niin kuin, vaikka me ollaan tilanteessa, missä me ei olla niin kuin mielestämme koskaan oltu, mutta silti se tuntuu jotenkin todella tutulta. Tämä on sitä intuitiivista. Eli me tavallaan ollaan ehkä jossain unessa nähty se etukäteen, tai sitten me ollaan niin kuin silloin, kun ennen kuin me ollaan tultu tähän elämään ja valittu tämä elämä, niin
me ollaan silloin jotain tiettyjä kohtia sieltä ehkä jäänyt niin kuin paremmin mieleen. Tai sitten jäänyt jopa näin, että ne on niin kuin tarkoituksella sellaisia tapahtumia, jotka niin kuin tulee herättelemään meitä. Kaikki elämässähän on kehitystä kohti valoa. Ihan kaikki. Ruoho kasvaa, kasvit kasvaa kohti valoa. Sitten niin kun puhutaan henkisestä, sisäisestä valosta, me mennään jatkuvasti kohti niin kun, mielitykkäleikkiä näistä tasoista. Ajatellaan just silleen, niin kuin joogassakin, muinaisissa joogissa, tai sieltä asti on puhuttu eri tasoista. Ihminen olisi esimerkiksi kolmostasolla ja niin poispäin. Me voidaan ajatella tasoina asiat, jos se on niin helpompaa. Mun mielestä on helppo puhua vain luonnollisesta kehityksestä. Että esimerkiksi just se, että kaikki elämä, siis kaikkihan pitää kokea kaikki mahdollinen, mitä täällä on koettavaa, jotta me ollaan valmiita, jotta me ymmärretään. Se on elämän tarkoitus, että me opitaan ymmärtämään elämää. On ihan eri asia lukea kirjasta asioita kuin kokea. Mä voin lukea kirjasta, miten moottori puretaan, mutta en mä osaa sitä tehdä, jos en mä itse kokeile sitä. Kokemus on kaiken oppimisen perusta. Ja kokemuksien kautta syntyvä oivallus on aina askel ylöspäin. Mä itse ajattelin joskus silleen, että niin kun, ja ajattelen edelleen, että tavallaan niin kun kehitys, puhutaan sitten henkisestä kehityksestä tai mistä tahansa, niin se menee niin kun porras portaalta ylöspäin. Mä tykkään tikapuista, tikapuuvertauksesta silleen, että sulla menee useimmat tikapuut vierekkäin. Toisessa on hirveän tiheesti näitä askelmia. Ja toisessa on vähän sellaisia niin kuin leveämpiä harppauksia. Ja nyt se intuitiivinen polku on se, missä ne askeleet menee leveämmin. Eli sä pääset tavallaan niin kuin helpommin sinne perille. Helpommin, ehkä nopeammin. Mutta se ei ole mitenkään väärin. Välillä vähän hairahtaa esimerkiksi sinne toisille portaille. Tai mennä helvetin tiheä rappusta tikapuuta pitkin ylös. Se on ihan täysin ok. Ei ole olemassa niin kuin, ei ole olemassa kiirettä. Yhdessä kesäduunissa aikanaan. Mä olin koffilla silloin. Mitenkään musta on tullut juoppa. Mä olin koffilla duunissa. Yhdessä kesäduunissa tosiaan aikanaan, niin se on semmonen äärettömän mahtava kuljettaja. Mä olin silloin 15 kesänä. Niin, sen nimi oli Hemppa. Ja se oli kova suusta. Vittu, se oli kova suusta. Siis muistan monet tilanteet, jossa niin kuin stadissa jossain risteyksissä aina ja miksei muuallakin, niin joku torvi törttöili siellä, kun siis siellähän on kyllä vittu kaiken näköisiä kuskeja. Se aina paino torven pohjaa ja ikkuna auki ja pää ulos ja vittu huus sieltä
Ihan siis suoraan huuto, että saatana, saatanaan kyrpää, että nyt helvettiin sieltä edes. Vittu, siinä oli kyllä kunnon äijä. Sen lisäksi se oli aina puhunut joka safka paikkaan. Siis tämmöiseen niin kuin mestaan, mistä sai safkaa, niin, ja etenkin lounaspaikkoihin. Se oli aina puhunut siis sinne meille safkat valmiiksi. Että viedään juomat sinne, niin saadaan safkat siitä kaupan päälle. Mut se opetti aikanaan tosiaan silleen, että jos sulla tulee kiire, niin sit mennään. Tai se sanoi näin, että jos meillä tulee kiire, niin sit me mennään äkkiä kahville. Ja mun mielestä se on tosi hyvä ohje. Jos tulee kiire, niin äkkiä kahville. Elämässä ei saa olla kiire. Aika on illuusio. Ja niin kuin viime videossa puhuttiin, niin oikeasti kaikkihan tapahtuu tässä. Ja tätä hetkeä, kun ei oikein voi sanoa, mikä tää on, niin mun mielestä on ehkä helpompaa niin kuin unohtaa koko aika. Leikitä vaan, että sitä ei ole olemassa. Valitettavan usein tämä yhteiskuntahan pyörii täysin kiireen, stressin ja ajan ympärillä ja tietysti rahan ympärillä. Nämä on sellaisia asioita, jotka niin kuin sokaisee ihmiset. Ja sitten loppupeleissä me etäännytään niin kauan, tai kauas näistä tämmöisistä asioista, mitä mä tässä selitän. Että tukkirekka. Sanoiko viime videoskin? En muista. Joudutaan niin kauas tosiaan niistä asioista, että tavallaan niin kun ollaan välillä ihan hoomoilasia sit, kun näistä puhutaan. Mut koskaan ei ole liian myöhäistä lähtee, ja niin kuin nyt kun leikitään näillä ajatuksilla, mitä mä oon tässä puhunut, niin kaikki ne, jotka nyt tietysti kuulee tätä ja tekee sitten jotain tai ei tee jotain asian eteen, niin kaikella on merkitys. Ja sä oot itse kirjoittanut omaan elämänkaareesi tämmösen skriptin. Että sä nyt siikaat tätä videoa ja sä kuuntelet tämmösiä lässytyksiä. Ja sit se on enää sun tavallaan omasta valinnasta kiinni, joka sulla nyt herää siinä. Kenties intuitiivisesti tulee nopeasti joku ajatus. Tai sitten sä vähän aikaa pohdit, jolloin sulla tulee mieli kehiin. Ja se alkaa kieltämään esimerkiksi näitä asioita. Ja se on mielen tehtävä, ja se tekee tästä elämästä mielenkiintoista ja haastavaa tietysti. Mutta tavallaan niin kun me mennään eteenpäin mielen avulla, jokaista asiaa pohditaan loogisesti. Ja siis tää on se koulutusjärjestelmän sudenkuoppa, minne ihmiset tavallaan putoaa. Mäkin oon tosi paljon lukenut ja kouluttautunut, mutta enkä tietenkään koe, että se on ollut virheellistä, vaan erittäin hyödyllistä. Mulla on ollut tosi paljon hyötyä niistä kaikista kouluista, missä on käynyt. Ja tietysti niin kuin mäkin olen ollut tuossa lainsäädäntöalalla, niin se on ollut tavallaan semmoinen tietynlainen turva. Kun sä ymmärrät tän Suomen ja Euroopan unionin lainsäädännön ja osaat käyttää ja soveltaa sitä. Tavallaan just sitä kautta pääsee niin kuin ehkä jossain määrin vähän helpommalla tässä yhteiskunnassa. Lainsäädäntöä
tietysti pitää tuntea, koska ne on ne pelisäännöt, missä tai millä tässä yhteiskunnassa mennään eteenpäin. Mutta sitten jossain vaiheessa munkin elämässä tuli sellainen ajatus, että tämä ei ole oikein. Tämä ei ole oikein, mä en pysty tuohon. Se oli niinku mulla se tuli siinä, että mä niinku työskentelin just tämmöstä niinku seksuaali- ja huumausaine rikosten kanssa, ja se, että oli tosiaan näitä lasten seksuaalisia hyväksikäyttöjä, ne ei sitten, ne tuomiot ei mun mielestä, niin kun, eikä varmaan monen munkaan mielestä, niin kun vastaa sitä, minkälaista kärsimystä ne uhrit on joutunut kokemaan. Meillä on tosi paljon tässä yhteiskunnassa parannettavaa, ja oikeastaan niin kun, yhteiskuntaa pitäisi muuttaa silleen, näitä rangaistusperiaatteita, että rikolliset sais hoitoa, koska se ei ole niin kuin kauaskantoinen se näkökulma, että me laitetaan jengi häkkiin miettimään tekosiaan. Ja niin kuin on nähty, niin uusinta rikollisuutta on. Ei tietenkään kaikilla, ja osa parantuu, ja se on myös tarkoitettu, että osa parantuu. Mutta osa ei paranna. Osa jatkaa rikollisuutta, on uusinta rikollisuutta siis paljonkin. Ja etenkin just niinku huumausainerikoksien osalta. Ja on kyllä seksuaalirikoksissakin. Etenkin just semmoset siis rikokset, mitkä kohdistuu niinku toisen yksityisyyteen. Ja siis toisen henkeen ja terveyteen. Sellaisissa pitäisi ehdottomasti kyllä niin kuin laittaa nämä rikolliset hoitoon. Eikä se tietenkään tarkoita mitään, että sä oot pakkohoidossa, pakkopaidassa ja sun tungetaan lääkkeitä 24/7. Tai siis sen ei pitäisi olla tällaista, mutta siis sitähän se on, tää nyky järjestelmän tai nykyisen järjestelmän tapa hoitaa niin kuin ihmisiä, että sut niin kuin, siis mielisairaaloissa, niin suthan pumpataan täyteen lääkkeitä. Kuvitellaan, että niin kuin turruttamalla asia, niin homma tavallaan ratkii. Se on vähän sama asia kuin sanotaan, että toi tie olisi täynnä lasinsiruja. Tossa olisi semmoinen kohta, mikä on täynnä lasinsiruja. Ja joka kerta, kun mä ajan tänne tontille, niin mulla menee renkaat puhki. Niin, mitä järkevä ihminen tekee siinä vaiheessa? Sehän lakasee ne lasinsirppalaiset pois, eiks niin? Mutta valtion tapa toimia tässä asiassa olisi se, että me vaihdetaan renkaat joka vitun kerta. Tää on oikeastaan musta ihan hyvä vertaus, koska tää samalla niin kuin ilmentää sitä, että miten paljon me tuhlataan rahaa, tai itse asiassa tää ei ole rahaa, vaan tää on valuuttaa. Korjataan sen verran, koska rahahan on jos verrataan rahaa ja valuuttaa, niin se on yksi merkittävä ero, ja se on se, että raha säilyttää arvon pitkällä tähtäimellä. Valuutta ei. Mutta joo, valtio käyttää valuuttaa tällä tavalla. Eli euroja, siis tuhlaa euroja. Joskin tietysti nykyään niitä kirjataan digitaalisesti niin paljon kuin
halutaan. Ja se onkin yksi syy, mikä sitten tulee jatkossa näkymään. Mitä mäkin olen tässä seurannut Suomen tekemiä päätöksiä, niin nämä tulee näkymään jossain vaiheessa sitten hyperinflaationa ja loppupeleissä siihen, että euroalue tulee rikkoutumaan. Koska ei tämmöinen kasvava velkaantuminen ja siis se rahan painaminen siis luodaan digitaalisesti numeroita, niin se ei tule se ei kauaskantoinen vaihtoehto. Rahalla pitää säilyä ostovoima. Meillähän on siis inflaatio on siinä mielessä hauska tässäkin, että jos ajatellaan, että rahan arvo, eli ostovoima, heikkenee jatkuvasti. Mutta sen lisäksi, mitä monet ei edes ota huomioon, niin tuotteiden laatu heikkenee ja samalla kallistuu. Eli siis ostovoima, se mitä sä saat eurolla tänään, niin sä et saa sitä samalla tuotetta eurolla enää 5 vuoden päästä. Silloin puhutaan inflaatiosta. Mutta otetaan siihen vielä tämä toinen aspekti. Eli se, että sen lisäksi, sanotaan, että sä ostat tikkarin. Mistä ne tulikaan tikkarin? No, leikitään nyt tikkarin. Itse asiassa puhutaan. Alkoholi on siinä mielessä, että tää on huono vaihtoehto ehkä, koska siis sen hinta kallistuu niin vitusti koko ajan veroseuraamusten johdosta, niin myös itse asiassa kyllä makeiset ja tämmöisetkin, niihin tulee jatkuvasti veroa lisää. Puhutaan makkarapaketista. Joo. No sitä sä et saa euroa. Otetaan 5 euroa. 5 euroa nyt eli puhutaan tämmöstä kunnon makkarapaketista. Ja Lidlistä itse asiassa taitaa saada Egellä jo jonkun makkarapaketin. Joo. Se on se Dulan makkarapaketti. Mutta se mitä sä saat tänä vuonna, vaikka sillä Femmalla. Sä saat vaikka siis makkarapaketin, missä on 4 kyrsää siellä ja siis se on tietyn verran sisältää lihaa ja niin poispäin. Niin sanoisin näin, että 5 vuoden päästä se samainen makkarapaketti maksaa ehkä 6 tai 7 euroa. Ja jos siinä on nyt tänä vuonna ollut vaikka 450 grammaa painoa, niin se paino on pudonnut 400 grammaan tai ehkä jopa 350. Ja lihapitoisuus on heikentynyt vaikkapa 80% 68. Tälleen se menee. Eli hinta nousee ja laatu kärsii. Eli se inflaatio on tavallaan niin kuin kaksinkertaista. Ja tämä on niin kuin oikeastaan mahdollista vaan sen takia, että niin kuin tarpeeksi moni, tai siis sanotaan, että ihmiset ei ymmärrä niin kuin sitä, että mikä on rahan ja valuutan välinen ero. Se on niin kuin olennaisen tärkeä ymmärtää, jotta ymmärtää tämän inflaation. Että pitäisi ymmärtää se, että siis raha pitää olla sellainen, joka säilyttää arvon pitkässä juoksussa. Kultahan on ollut siis pitkään tämmöinen arvon säilyttäjä. Lyydiasta aikanaan, niin
niin sieltä tosiaan lähti kultakolikoita. Ja nehän oli aluksi sellaisia pieniä hippuja. Ja niin kuin keskenään suurin piirtein samankokoisia. Sitten se meni sitten loppupeleissä siihen, että Rooma lukuisten sotien kautta ajautui maksuvaikeuksiin ja ne rupesi heikentämään kullan tavallaan niin kuin arvoa. Siis silleen, että ne rupesi lisäämään siihen kultakolikkoon kuparia. Loppupeleissä sitä sitten, eli se sulatettiin ja lisättiin kuparia sinne ja tavallaan niin kuin saatiin sillä tavalla niin kuin tehtyä enemmän sit niitä kolikoita. Eli siellä niin kuin heikennettiin sen valuutan tai rahan arvoa silloin. Kultarahassa voi puhua jo rahasta. Loppupeleissä kun tarpeeksi kauaksi mentiin niin jäljelle jäi vaan kasa arvottomia kuparikolikoita, jossa oli kultaa vaan nimeksi. No. Aurelius taisi olla se ensimmäinen kultakolikon nimi Roomassa. No. Mut sellaista. Toivottavasti tykkäätte kuunnella jorinoita pikkujurrissa. Tämä on kai se mun elämäntehtävä sitten. Ryypätä ja tarinoida. No, ei kai siinä mitään. Mä tykkään tämmöisestä. Mä tykkään ryypätä ja istua nuotiolla ja kuunnella vähän linnunlauluja, jossa on joku käkikukku. Kohta on juhannus. En nyt ihan kohta, mutta kohta puolta. Mä hain muuten viime kesänä tuolta Hangosta. Kävin Hangon eteläisimmässä kärjessä. Ja siellä oli joku tuonut siis sinne kiven Saanatunturilta, vai oliko Sallatunturilta? Siis jostain sieltä joka tapauksessa. Mistähän se oli? Olisiko se ollut Saanasta? Joka tapauksessa niin mä sain siitä loistavan idean ja mä oon nyt tänä kesänä sen toteuttaa. Siellä oli siis tuotu kivi, jossa oli kirjoitettu siihen kiveen, että tämä kivi on tuotu. Oliko nyt sitten just Saanatunturilta? Ja sit siinä oli kilometrimäärä, paljon se kivi on kulkenut. Vittu, mä ajattelin, että mähän kuule Mä otan täältä kiven, niin sieltä Hangon eteläisimmästä kärjestä. Se on muuten hieno paikka, kannattaa käydä tutustumassa. Kävelin muuten paljain jaloin. Jep. Paljain jaloin alusta loppuun ja takas. Oli vähän hellänen jalkapuoli. Joo, otin kiven sieltä. Ja mä vien sen Suomen keskipisteen kautta Suomen pohjoisimpaan pisteeseen. Samalla myös Euroopan unionin pohjoisimpaan pisteeseen, joka löytyy, kun tietää, 5, 4, 3, 2, 1, Nuorgamista. Kyllä. Yes. Mä heitän sen Nuorgamiin sen kiven. Ja totta kai runoilen siihen jotain. Jotain pientä. Ei mitään älytöntä. Silleen, että se on semmonen lapsiystävällinen. Eli en oo piirtämässä siihen mitään kirkkovenettä tai muuta vastaavaa. Mutta laitan siihen, mistä se on lähtöisin ja minne se on päätynyt. Ja saatanpa olla niin vittumainen, että otan sieltä Nuorgamista kiveen ja vie sen vielä Hankoon. Koska se oli kiva mesta. Mä tykkäsin siitä paikasta. Ja kyllä mä tykkään käydä Lapissakin. Ai jumala.
Ja ajetaan tosiaan näin Oulun kautta. Tästä ajetaan Ouluun. Ja käydään tossa ensin mökillä tossa Saimaalla. Ja sit mennään sieltä Suomen keskipisteeseen ja sieltä Ouluun. Ja sitten suoraan Nuorgamiin. Aattelin olla Ivalonjärven, ei kun Inarijärven rannalla telta syötä ja sit tullaan Kuusamoon, varmaan tropiikkiin myös ja siitä Liaksaan. Totta kai pitää käydä kolilla, ainakin kusella. Kyllä mä oisin yötä. Ja sit takas Saimaalle. Siinä Juvan kupeessa pitää käydä siinä ja siitä sitten takaisin tänne tai stadiin. No. Näin se menee. Ei olla siis stadissa nyt, voin sen verran paljastaa. Mut ei hirveen kaukana. Mut silti riittävän kaukana. Vaikka silleen stadin poikia tässä nyt ollaan. Katsotaan miten tulevaisuudessa maaseutu vetää puoleensa. Näin se vaan on. Mut hei! Nautitaanko me illasta? Illasta ja jatketaan harjoituksia. Palataan seuraavassa asiassa, tai seuraavassa jaksossa. Ja sit jos on niinku jotain ajatuksia, että missä haluaisit, että keskustellaan, niin laittakaa kommentti alle. Täällähän kännereissä ja raadissa voidaan keskustella ihan mistä vaan. Ihan kaikesta. Terveydestä, politiikasta, lainsäädännöstä, henkisistä asioista, rakentamisesta, kivitöistä, hirsitöistä, auton korjaamisesta. Ai, vaikka vittu mistä. Oluen, siiderin, viinin valmistamisesta. No, vaihtoehtoja on paljon. Siinä mielessä, niin jos tulee jotain ajatuksia, niin heittäkää kehiin. Mä oon aina kiinnostunut keskustelemaan jostain asiasta, mikä on täysin tuntematon. Vaikka nyt jos noudatetaan tätä tämän päivän topikkia, niin jos tässä tulee joku uusi asia, niin sehän on varmastikin ennalta suunniteltu. Seuratkaa intuition ääntä, omaa sisäistä ääntä ja seuratkaa merkkejä luonnossa ympärillänne. Ihmisiä, jotka teidän lähellä on, kaikella on merkitys, kaikella on joku tarkoitus. Kaikki opettaa jotain. Jokainen hetki sisältää kaiken. Äänet, hajut, maut. Siis kaikki, mitä me voidaan aistein kokea. Ja sen lisäksi varmaan just myös sen intuitiivisen puolen. Jokainen hetki. Me voidaan pilkkoa jokainen hetki erittäin pienään pikseliin. Todellisuus koostuu pikseleistä ja meidän tämänhetkinenkin tässä kehossa oleva elämä on vaan ääretön määrä pikseleitä, joka pyrkii kohti valmista kuvaa. Ja sit kun se kuva on valmis, niin en tiedä mitä sit tapahtuu. Siitä varmaan tulee noutaja tän elämän osalta. En tiedä. Jännä nähdä.
meinasin sanoa sitä odotellessa, mutta sen verran paljon nautin elämästä, että ei nyt silleen odotella mitään sellaista, vaan nautitaan elämästä ja kaikella on aikansa, kaikella on paikkansa. Nähdään.